Moi kaikki! Olen Dasha. Tänään opimme laskemaan desimaaleja ja murtolukuja yhteen. Ne ovat vähän erilaisia, eikö? Joitain murtolukuja, kuten 1,3, on vaikea muuttaa desimaaliksi, koska desimaali jaksottuu. Yhteenlaskua varten on paras muuttaa ne tavallisiksi murtoluvuiksi. Meillä on 7 esimerkkiä tänään. Jotkut voi laskea päässä, toisiin pitää keskittyä. Aloitetaan helpoimmasta. 0,5 plus 1 2. Muutetaan 0,5 murtoluvuksi. Se on siis 50 plus 1 12. Kymmenen ja 5 ovat jaollisia viisiätsellä, joten voimme supistaa. 5 ja 5 on 1 ja 10 5 on 2. Saadaan 1 toinen plus 1 toinen. Tässä on 2 saman murtoluvun summa, mutta tehdään se oikein. Meillä pitäisi olla sama nimittäjä. Koska nimittäjä on sama, kirjaamme vain sen 2 ja vedämme viivan. Tähän tulee 1, sitten plusmerkki, 1 ja saamme 12. Tulos on 1, eikö? 2 jaettuna 2 on 1. Jos tiesit tämän jo, laskit päässä, niin tykkää videosta. Toinen esimerkki on hieman monimutkaisempi. 1/6 plus 55 sadasosaa. Kirjoitetaan se juuri niin kuin nähdään. Yhtä kuin tässä voi jakaa 5, saa 5, 100 ja 55. 1/6 pysyy samana, plus 55 jaettuna 5 on 11, eikö? Ja 100 jaettuna 5 on 20. Pitää laskea yhteen nämä murtoluvut eri nimittäjillä. Tarvitaan yhteinen nimittäjä. Miten se tehdään? 60 on yhteinen nimittäjä, eikö? Sen voi jakaa 6 ja 20. Paljonko on 60 jaettuna 20? 3. Entä 60 jaettuna 6? 10. 10 plus 33 on 43/60. Aika hankala murtoluku. Mutta joskus tulee tällaisia murtolukuja. Nyt 3/4 plus 0,75. Ehkä jo arvaat, että 3/4 on sama kuin 0,75, mutta meidän pitää todistaa se. Siksi lisäämme 75 sadasosaa ja jaamme uudelleen. Jaetaan vaikka 25 sekä osoittaja että nimittäjä. 75 jaettuna 25 on 3. 100 jaettuna 25 on 4. 3/4. Supistuu, eikö? Sama nimittäjä, ei ongelmaa. 4. 3 plus 3 on 64. Voi erottaa kokonaisen. Juuri niin. Kokonainen ja 64 on 24. Miten vielä yksinkertaistaa? 1 kokonainen, 1 2, kun jaetaan 2 sillä. Seuraava. 1 kolone plus 70. Miten saadaan yhteinen nimittäjä? Pienin yhteinen nimittäjä on 30. Ja 33. 10. 7 20. Yhteensä 30. Siinä se on 30.
Eli 31 jaettuna 30. No, kannattaa varmaan ottaa koko osa, eikö? 1 kokonainen ja 1/30 osa. Hienoa. 5 ja 7/8 ja 20. 5 ja 7/8 plus 20. 5 ja 7/8 plus 1/5. Laitetaan yhteiseen nimittäjään. Meillä on 40. Niin, eli meillä on 5 tässä ja 8 tuolla, pitää kertoa. Paljonko on 5 kokonaista? 7 kertaa 5 on 35 plus 1 kertaa 8 jaettuna 40. Meillä tulee 5 kokonaista. Paljonko se on? 43/40. Voidaanko ottaa vielä 1 kokonainen osa? Emme saa 5, vaan 6. 3/40. Itse asiassa se on 6 kokonaista ja 0,75. Mutta sillä ei ole nyt väliä. Tämä vastaus voidaan kirjata ylös ja se on oikein. Esimerkissä 1/4 plus 3 ja 75/100. No, yksinkertaistetaan. Mitä teemme? Miten tämä esimerkki meni? Sama kuin 3/4, koska jaetaan 25 sillä. Tulee 1/4 plus 3/4. Mielenkiintoista. Katsotaanpa. On yhtä kuin 3 kokonaista. Tässä on murtoluku. Sama nimittäjä, joten kirjoitetaan se tähän. Tässä tulee 1 plus 3. Mitä tämä on? 3 4, kyllä. 1 plus 3 on 4/4. Mitä tämä tarkoittaa? No, se on vain 4, koska tämä on toinen kokonainen. Olemme jo loppusuoralla. Jos ratkaiset tämän, olet Nero. 4/3, 10 plus 3, 4. Kerrotaan näin. 4. Yhteinen nimittäjä on 20, eikö? Kirjoitetaan tähän 20. 20 jaettuna 10 on 2. 20 jaettuna 4 on 5. Tulee 3 2 eli 6 plus 3 5 eli 15. Yhteensä 4 20. Nostetaan esiin 1 ja toinen kokonainen. Osoittaja on suurempi kuin nimittäjä. Näin meillä oli myös, eikö? Tulokseksi saadaan 5 ja 1/20. Mikä on 5 ja 1/20? No, 5 ja 1/10 on 5,1/20 on 1/5, joo. Se on 5,05. Toivottavasti onnistuimme tässä. Jos tarvitset lisäharjoitusta, katso 6. luokan soittolistoja. Siellä käsitellään murtolukuja ja desimaaleja. Tervetuloa kanavallemme. Onnea kokeisiin. Heippa!